kun sä lypsät? Me olemme täällä autossa jumissa, kun sataa. Fackelston. Tämä on katsomaan niin fun. Niin alkaa. Ottaa kulkonaan tuollaista. Ei mene yli. Moi. Mihin me mennään? Mennään Annikin runofestariin. Älyttääks sua? Mennään jo. Tarkoitan niitä, jotka yrittävät piiloon. Älä laske siementä maahan! Ja kellareen, se on kyllästynyt elämän menoon. Pikkori ennen kuin huomaa tuolloin istutun talastolle se merille ja tahansi vaistasi valkeuden koko matkalta. En mitenkään voinut olla varma siitä, osuinko minä mihin sanoo tai halusinko minä asua. Pakko työ. Nakkas ketju toimi lakkaamatta, kun joku kaatui. Toinen tuli hänen tilalle. Sade. Kastukaa. Me emme suostu kasvamaan. Päästetään heidätkin nyt kastumaan. Niin, munkin mielestä se niin pelitieto oli monta semmoista, että huomasin, että tuli joku sanoa, että sanoin, että kuulin, että toistisi, ja ei ehtinyt tajua missä yhteydessä. Mä siis kuulin teiltä muilta hienoja vuoropuheluita. Niin. Mä olin semmoisessa paikassa, että mä kuulin lähes kaiken.